Ihanaa huomenta teille kaikille ja ihana nähdä taas niin kuin näin aamuisin. Ja tosiaankin kesäaika on tullut ja pääsiäinen on takana ja mennään tosiaan kohti valtavia valoja. Valoa kohti ja kevättä kohti, niin meillä on ihana ajanjakso edessä. Ja lähdetään tänäänkin ihan perinteisesti sinne matolle, lähdetään sitä kautta jookailemaan. Ja muistetaan, että ei taaskaan suoriteta ja keskitytte enemmän sisälle päin, mitä teidän kehossa tapahtuu ja mitä mielessä tapahtuu. Että osataan hiljentyä ja kuunnella ja olla läsnä. Ja havainnoidaan niin kuin keho, että mitä sieltä tuntuu, koska helposti se unohtuu, että tuskin voi kovin monta, niin kuin silleen liikaa toistaa, että kuulostelkaa. Sitten tosiaan, kun me hengitetään syvää hengitystä ja tehdään näitä harjoituksia, niin keho niin kuin joogateorian mukaan, niin keho on silloin niin kuin, voi terveemmin ja paremmin ja tasapainoisemmin. Että semmoinen pinnallinen nopea hengitys jää taakse ja tehdään syviä hengityksiä. Ja tavallaan semmoinen jännitys kehosta ja mielestä lihaksien kautta rentouttaa meitä tehokkaammin. Tavallaan, että kun hidastetaan, niin tapahtuu enemmän kuin että tehdään nopeita. No niin, mutta näillä metodeilla, niin kyllähän me osataan. Sitten. Hyvä. No niin, eli menkääpä sinne, jos ette vielä ole, sitten laskeudutte taas sinne oikein, niin kuin, että ihanaa, hei, olen tehnyt tämän ennenkin, mutta aina kissa jäi sinne. Niin laskeudutte sitten sinne matolle ja annatte vaan kehon laskeutua siihen rauhalliseen tilaan. Ja voi hengittää sisään ja huokasta ulos ihan alkuun muutaman kerran, että kai höyryt lähtee kaikki mitä vielä on olemassa, niin kuin onkin, niin ulos. Suun kautta voi tehdä muutaman kerran. Jättää keho sitten ihan normaali hengityksen tilaa. Ja voi hetkeksi sulkea silmät. Ja tuntee ihan, että tässä hetkessä on kaikki. Kaikki tarvittava. Uskaltaa antautua ihan olemassaololle. Voi alkaa kuulostele omaa hengitystä. Minkälainen hengitys on tänä aamuna, tällä hetkellä, juuri nyt? Ja voi tuntea kiitollisuutta, että ihana herätä tähän aamuun ja tähän tulevaan päivään. Ja me on kaikki niin vähentymättömänä edessä. Ja otetaan sitten oikein taas niinku tietoisesti muutamia hengityksiä. Sisähengitystaukoja, uloshengitys ja taukoja. Näin. Jos on uusia, niin sitten seuraatte mukana. Mutta tarkoitus on rauhoittaa meidän hermostoa samalla ja jännitystiloja ja saada meidän keho ja mieli rentoon tilaa, koska silloin ihminen luovimmillaan ja parhaimmillaan, kun on rento mieli. Ja pitkä hengitys nenän kautta. Tätä raitis aamun ilma nenän kautta sisälle. Meillä on ihanat kaksi sieraita olemassa.
Oikein niin kuin, että vau, vähän aikaa pidättää sitä hengitystä. Ja rauhallinen ulos hengitys sitten nenän kautta. Tauko. Ja normaali hengityksiä voi olla. Ja sitten taas valmistautuu sisään hengitys. Tauko. Ja omaan tahtiin muutaman kerran. Meillä on aika ottaa niin kuin vastaan. Meillä ei ole mitään hätää, että vaikka meillä on hiljaisia hetkiä, uskalletaan olla hiljaisessa hetkessä. Ja samoin kuin hengitys on pysähtyneenä, niin tehdään semmoinen niin kuin keskittyneisyyden tila, että tosi, tosi tärkeä huomioida ne, se mitä ei yleensä huomioi. Ja sitten viimeisellä kertaa jättää keho ihan rennoksi. Aivan rennoksi ja vapaaksi. Unohtaa nämä kaikki hengitysharjoituksetkin, mitä oli. Ja vaan olla ja antautua, koska on tosi tärkeä antautua. Ollaan rentona, että osataan olla taas niinku vastaanottavaisia ja kaikkea siltä väliltä, että sekä että. Ja sieltä sitten venyttelemään omaa kehoa. Sieltä niin kuin aamuvenytyksiä omalla tavalla, virutuksia ja vanutuksia sieltä kanssa. Että ei tosiaankaan niitä venytyksiäkin, niin ihan niin kuin eläimet, kissa venyttelee aamulla kanssa, niin kuin, eihän se ponkase yöllä jalalla ylös sieltä, että hitaasti ja notkeasti ylös ja itseä kuunnelee ja luovasti, että emme ole robotteja, emme suinkaan. Hyvä. Ja sieltä sitten otetaan jalat tähän pakettiin tähän lähelle vatsaa ja jalkoja siihen mukaan. Venytellään sitä alaselkää yön jäljiltä, että notkistuu selkä sieltä. Alaselkä joutuu tänäänkin sitten tekemään kuitenkin töitä. Ja sitten keinutellaan toiselle puolelle kanssa. Saadaan keinumisliikettä. Ja sitten nostetaan jalat ylös ja ravistellaan jalkoja ja ravistellaan käsiä. Sieltä ne lähtee keho heräilemään. Ja sitten alas ja kädet. Polvet voi jäädä siihen ja laittaa nojailemaan toisia. Lämmitetään sitten käsiä kanssa, jotta on kädet kuumaksi. Ja on niin kuin silitysvaurat kädet, eikö ne tuttu lämpö siellä, niin meidän kehossa on hirveästi lämpö sinne piuhoja siellä. Lähdetään sitten sivelemään, kun ollaan lämmitetty käsi ja sieltä toiseltakin puolta voi lämmittää. Lähdetäänpä sitten lämmittämään, niin kuin, että, ja taas niin kuin, että ihanat kädet sieltä. Voi ottaa sormien välistäkin ja lähteä ihan vetelemään niitä sydämeen päin niitä. Siritellä kehoa, että meidän tuntoaistimukset sieltä herää ja ihan sieltä sormenpäistä, ettei unoheta meidän ihanaa kehoa, mitä me kannetaan koko ajan mukana, eikä halverata. Oli minkälainen keho tähän, niin se on aina hyvä keho.
Ja sitten taas lämpitellään ruoista taas uudelleen. Ja sitten taas sormien välistä taas lähdette sivelemään sydämeen päin. Kannattaa tuntoaisti ja kehoaisti, koska keho tarvii silityksiä ja palauksia ja näinä aikoina on vähissä nämä kontaktit varmaan ihan luonnollisista syistä, niin itseänsä kannattaa sivellä. Ja sitten voi vähän vielä lämmitellä, että sivellä päänahkaa sieltä kanssa, että ihan otsalohkoa ja ohimoita sieltä ja pyöritellä sormenpäillä siellä, miltä se tuntuu. Herätellä niitä aivonystyröitäkin. Ja sitten otetaan korvat siihen kanssa ja korvat käydään läpi, painatte alhaalta ylös ne korvat, korvan rustot sieltä. Akupisteet herää, korvat joutuu tekemään kanssa niin kuin kuulee paljon, toivottavasti kuuleekin asiat oikealla tavalla. Ja sitten taas niin kun sitten heiluttelette korvia enempi, voit työntää sormet sinne korvan niin kun sisemmälle ja sitten heilutella niitä korvia sieltä kanssa. Et kaikki kehot kehossa on, et ei ole mikään sattumaa tai miksi on mitäkin, että annetaan huomioon joka kohdalle kehossa. Hyvä. Ja sitten sieltä sitten siirrytään leukaa ja hierotaan taas leukaa, että leuka ei ole sitten jäykkänä. Hyvä. Ja sieltä ihanasti vielä otsaa, siirrytään, että otsa on sileä, ei kannata ryppyjä otsassa. Ja hyvää. Ja avataan jalat sitten sivulle siitä ja heilutellaan jalkoja. Ja nostetaan kädet sieltä sivukautta kanssa ylös ja otetaan ranteesta kiinni. Ja venytellään samaa yläkroppaa ja heilutellaan jalkoja. Ja sitten vaihdetaan ranteista suunta. Ja sieltä. Hyvä. Ja sieltä kädetä sitten sivukautta alas. Ja pysäytetään liike keskelle. Ja käännetään sitten me itsemme kyynelien kautta. Ja sitten mukavasti taas niinku istuma-asentoon. Hyvä. Ja lähdetäänpä sitten istuma-asennosta. Istuma-asennosta voi ottaa tämmönen, että ollaan jalkojen päällä. Ja nostetaan sitten itsemme, mä vein vähän kauemmat, että näkyy pää, niin nostetaan itsemme polviasento. Mitäli suinkin teille polviasento on hyvä, niin jos ei ole, niin sitten tietysti laitatte niitä tyynyjä ja peittoa tai mikä pyyhettä teillä on siellä. Niin sitten, mutta kuuntelette taas itseänne, koska jokainen tietää parhaiten oman kehonsa. Nostetaan täältä kädet sivun kautta ylös. Ja oikein pidennetään sitä kehoa sitten sisäänhengityksellä. Ja ulos hengityksellä takapuolet alas ja kumarretaan eteen. Ja laitetaan otsa siihen eteen. Ja kädet pitkällä. Sisäänhengityksellä. Työnnetään itsemme konttausasentoon. Ja ulos hengityksellä työnnetään itsemme jalkojen päälle. Ja voi laittaa kantapäät siihen, mikäli menee, niin siihen lattialle. Ja työnnetään varovasti itsemme näin
tämmöisen hyvän vuorivenytyksen, vuoriasana. Ja tunnetaan ihana venytys. Ja sieltä laskeudutaan taas polville. Nostetaan leukaa kanssa ylös. Ja keskelle. Nostetaan taas niinku leuka ylös. Laitetaan polvet rullalle. Ja nostetaan taas. Tehdään kunnon pitkät venytykset. Pitkät kädet, pitkä selkä. Ja sieltä laskeutaan polville ja mennään tällä kertaa sitten jalat pitemmäs siihen taakse. Kädet sivulle, jalat suoraan. Kädet lähellä sitä kainalokuoppia. Ja sieltä lähtee tämä eteen taivutus. Ja sitten voi toimia käsiä kokeilla, ei tarvitse hirveän korkealle käsiä nostaa. Ja sieltä sitten takaisin. Peruutetaan jalkojen päälle. Ja huokataan. Sieltä sisähengityksellä konttausasentoon. Otetaan vielä kehoa, leukaa ja kaulaa ylös ja selkä notkolla. Ja uloshengityksellä pyöristetään tällä erää selkä. Palastain. Ja sisään. Takapuoli pitkälle ja keho notkeelle. Ja takaisin. Peruutetaan takaisin jalkojen päälle, kädet pitkänä ja otsa maasta. Ja sieltä sisään hengityksellä. Otetaan kaulaa ylös. Sitten ulos hengityksellä laitetaan jalat rullalle ja työnnetään takapuoli ja jalat ylös ja keho sitten ylösalaisen liike. Ja tunnetaan taas tämä liikkeen voima. Ja sieltä polville ja sitten peruutetaan takaisin ja kädet eteen ja otsamaan. Ja sieltä peruuttaen takaisin istumaan. Mä tulen näin päin, niin näiden paremmin. Lähdetään pyörittämään meidän käsiä ja sitten kanssa ympärät kädetkin on siellä jotenkin vielä ja olkapäät jäykät. Lähdetään pyörittämään meidän olkapäitä sieltä kanssa. Ja pyöritysliikkeitä. Vaihtaa suunta. Hyvä. Sitten otetaan kädetään kämmenet tähän olkapäälle. Ja lähdetään pyörittämään näitä meidän siipiä sieltä. Oikea. Ja
oikein tunnetaan siellä lapaluiden takana, miten siellä tapahtuu jotain, että lapaluut saa liikettä. Ja sitten vaihdetaan suunta, eli takaa eteen. Hyvä. Ja sitten ravistellaan käsiä. Ja sitten tehdään vielä isompana ympyränä, eli katsotaan teillä siellä tilaa, niin käsi ihan ylös ja alas. Ja ihan tämmöisiä kunnon ympyröitä. Että alkaa tulla sellainen ilmaelementti tässä mukaan. Ja sitten voi kyynärpäästä alkaa sitä kättä sitten rentouttaa, että se ei ole suora jäykkä, vaan käsi niin kuin tekee isoa liikettä, mutta on siinä kyynärpään kohdalla rento. Jos on olkapäätiet kipeä, niin kuunnelkaapa sitten vielä. Varmaan ette pysty tekemään. Hyvä. Ja sitten liike laskeutuu. Liike menee luovemman ja ollaan keskellä. Ja voi tuntea, että alkaa niin kuin kädet jo väsyä ja sitten tanssijat käyttää paljon käsiä ja tekee kauniita liikkeitä käsillä. Että meillähän unohtuu vähän monta kertaa semmoinen käsien kauneus arkipäivässä, käsien liikkeet. Eikä voitaisipa tehdä semmoistakin, että ottaa meidän käsille sen huomioon ja otetaan taas sitten ravistelkaa vielä, että ne siellä on vähän niin kuin enempi rentona. Ja se on ihan hyvä, että tuntuukin jotain, koska kyllähän on hyvä, että lihakset saa liikettä. Ja sitten otetaan taas kädet siihen tuohon sivulle ja sitten liikutellaan vähän niin kuin lintuna olla ja voi vapaasti liikutella niitä käsiä ja pyöritellä niitä ranteita kanssa. Ja tehdä omia kuvioita siellä ilmassa. Huomaamatta, kun ajattelet, että vau, ihania pilviä, ihania siipiä. Ne huomaa sitä liikkeen voimakkuutta, tehokasta. Ja sitten vapauteen. Ja sitten alatte ihan vapaasti vaan niinku liikuttamaan niitä puolelta toiselle muutaman kerran. Kädet sitten olkapään alapuolella, että ei enää tarvi rasittaa niitä siellä yläpuolella. Ja nyt varmaan sormenpäätkin on ihan lämpi. Hyvä. Ja sitten siitä puretaan tämä meidän paketti. En tiedä miten päin, oletteko istunut näin vai sitten polvet. Olen toisessa asennossa, mutta tietysti pitää istua silleen, että on mahdollisimman hyvä olla. Tehdään näitä eteenpäin. Taivutuksen saadaan sitten meidän alaselkää, lonkkaa auki ja pituutta myös tänne reisiin alaselkää ja koko kroppaan sitä myötä. Eli vaikka vasen jalka tällä erää sinne reiden sisäpuolelle ja toinen jalka suorana. Ja muistetaan taas ottaa se meidän ryhti sieltä keskikohta, ettei unoheta, että meillä on keskikohta myös oikea ja vasen puoli. Vielä me nostetaan kädet ylös, että saadaan varmasti se pituus sinne selkään. Hyvä. Ja sitten voi laskea kyynärpäitä alemman. Ja näin. Et meillä nyt on jo tuntemus siitä, että ollaan annettu huomio meidän selkärangalle. Ja sitten sieltä lähdetään kääntymään kohti taas jalkaa ja sieltä sitten alaspäin. Ja sisään hengityksellä ulos. Ja taas selkä ylös. Ja olkapäällä täällä tilaa. Ja sitten uusiksi. Pieni pumppausliike ja käännös ja takaisin. Ja sieltä ylös ja vapautuu toinen paketti.
paketti toiselle puolelle ja polvi taas siihen lähelle tai reiteen kiinni ja selkä taas otetaan keskikohta linjaus. Ja ulos sitä. Ja sitten käännös ja toinen puoli. Ja ylös ja voitan tuntea taas sen toisen puolen erilaisuuden. Monta kertaa, että se on aika lailla erilainen. Ja taas. Ja ylös. Ja nautitte. Muistatte nauttia, että tämähän on ihanaa. Ja itsestä on hyvä pitää huolta sitten kanssa ja arvostaa näitä kaikkia ominaisuuksia, mitä ne on. Ja sitten aukaisette ne jalat ja ravistelette niitä. Ja kumarretaan sitten taas selkä suorana ja sitten eteen taivutus. Eteen taivutus siinä. Ja sieltä sitten peruuttaa taas hitaasti ylös. Ja sieltä tunnette ne takapuolet, takapuoli siellä matolla. Ja lähdetään tekemään vähän tasapainojuttua. Eli otetaan jaloista kiinni. Jalat voi laittaa lähemmät tähän niin kuin toisiaan, jalkapohjat yhteen vaikka ekana. Ja heilutella vähän. Ja lähdetään sitten nostamaan niitä jalkoja ylöspäin ja sitten otetaan jaloista kiinni, että kuinka meille käy. Ja avataan tämä paketti. Tämähän on tosi hyvä tasapaino homma. Ollaan samalla vahvoja, mutta tasapainoillaan. Eikä mitään hätää. Ja sitten takaisin ja kumarus. Kumarus ihan vain eteen. Ja tämä tuntuu varmaan sisäreisissäkin tämmöinen liike. Ja näin. Ja taas peruutetaan itsemme ylös ja keho tietää mitä me tehdään, eikö niin? Otetaan jaloista kiinni ja avataan taas. Ja uskalletaan olla tässä asennossa hetki. Ja takaisin. Ja kumarus. Et tulee pyöräyttä ja notkatta. Ja voimaa. Hyvä. Ja vielä kumarus. Kumarus, että voi kumartaa itselle ja sanoa kiitos itselle tässäkin vaiheessa. Hyvä. Ja sitten. Tehdäänpäs tästä niin kuin lattialle sitten samalla, että kun ollaan tässä näin mukavasti tässä jo pyöristelty. Ja pyöristelläänpäs sitten samalla, saatte niitä jaloista kiinni tai polvista kiinni. Ja sitten siihen taas matoon päälle ja laskeudutte taas tunnette ne. Tennikaimat siellä. Ja antaudutte taas sen selkä pitkänä siinä matolla. Ja täältä lähdetään tekemään kiertoliikkeet. Eli polvet voi laittaa lähemmällä yhteen. Ja kallistaa sen jalat sinne oikealle sitten. Kädet voi laittaa sivukautta ylös. Ja laitetaan polvet takaisin ja sitten vasemmalle puolelle. Ja tunnetaan sen niin oikean puolen venytyksen nyt. Ja takaisin. Ja
se aina muistatte sisään ja ulos seuraatte. Ja takaisin. Ja laitetaan sitten se oikea jalka suoraksi ja vasen jalka kääntyy sinne oikein yli. Ja laitetaan vielä kättä sinne, käännetään vielä paremmin keho sinne. Ja tämä päällimmäinen käsillä. Ja tehdään tällä sitten ympyrän. Ja kallistutaan keskelle. Hitaasti käsi kiertää. Ja tulee sieltä alakautta taas eteen. Ja taas lähdetään tekemään ympyrää. Avataan koko paketti ja rintakehä kohti taivasta. Ja sitten hitaasti pyörähdelle. Oikein nauttia, että vau, miten ihanasti käsi pyörii. Ja voi laittaa pitää silmiä kiinni ja nauttia tästä avaavasta liikkeestä. Ja sitten kun tulee seuraavan kerran sinne käden, käsi tulee sinne pään yläpuolelle, jätetäänpä se käsi sitten sinne oikein vielä niin kuin tehostetaan sitä, että kokeillaan se ääriasento siinä ja jäädään siihen niin kuin avautumaan siihen hetkeksi. Ja tunnetaan, että oikein koko kainalo kuoppakin siinä venyy ja kylkiluitten alta venyy hyvin. Ja sieltä sitten pyörähdys takaisin selälle. Ja sama juttu toinen puoli. Jalka, vasen jalka suoraksi ja oikea polvi kääntyy vasemman yli. Ja käden voi laittaa mukavasti tyynyksi sinne pään alle ja hitaasti lähtee pyörittämään kättä. Ja keskeltä avautua. Mä voin ajatella, että oikein kun tulee siihen keskikohtaan, niin oikein kun kasvot ja koko rintakehä avautuu tuohon ylöspäin, voi ajatella sen lämmön, oikein auringon paisteen, mikä lämmittää rintakehää ja keho on lämmin. Ja nenässä tulee esimerkiksi ihana vaikka kesäheinän tuoksu. Tuulahdus semmoista raikkautta ja lämpöä. Mä voin ajatella pieniä vesikesät, pisaroita kasvoille tippuu. Me pehmennytään. Me osataan pehmentyä ja me pehmennytään yhä enemmän. Sen vahvempia me ollaan, mitä pehmeämmäksi me tullaan. Ja sieltä sitten seuraavan kerran, kun tulee sinne käsi ylös, niin sitten jättää taas käden sinne ylös. Ottaa vastaan kaiken hyvän, mikä sieltä ylhäältä tulee. Ja huokasta. Ja sieltä käsi taas. Takaisin ja jalka toisen viereen ja voi laittaa jalat vaikka hetkeksi polvet toisiaan vasten ja huokasta ulos ja unohtaa tämänkin liikkeen. Ja nauttia kehon lämmöstä ja hengityksestä. Ja antaa ilmavirtauksen kulkea. Ja lähdetään niitä polvia sitten laittamaan lähemmäs sitä meidän pakaroita sieltä. Jalkojen väliä vähän tilaa. Ja lähdetään nostaa sitten meidän lantiota ylös. Eikö niin? Vähän hyvä ylösalaisin liike. Nostetaan
lantio sieltä alhaalta ylös sisäänhengityksellä ja ulos hengityksellä alas. Ja voitte ajatella taas, että otatte sen laine-efektin mukaan, että taaskin samalta alas ja hengitys kun pysähtynyt, sitten vasta lähdette liikkeelle, eikö niin? Sisään. Helposti tahtoo mennä nopeampaa, mutta muistaa sen nelivaiheisen hengityksen. Sisään. Pysähtys. Ja ulos. Kokeilen tätä rauhallista hengitystä, nelitahtista hengitystä muutaman kerran. Ja laskee sen ristiselän siihen maahan aina väliin. Päättää oikein, koska me olemme myös päättäjiä sisään. Pysähdys ja ulos. Ja pysähdys. Taas sisään. Ja tästäkin voi tehdä semmoisen niin kuin nautinnollisen liikkeen. Sitten jos taas tuntuu, että nyt vauhti on vähän liian hidasta, niin voi lähteä sitä liikettä niin kuin, ihan vaan niin kuin nopeuttamaan. Ja tehdä semmoisia omia laineita ja vähän kevyempiä laineita, ettei tarvitse enää se ristiluu mennä sinne häntäluun sinne. Lattiakat voi tehdä tässä ylhäällä niitä pieniä liikkeitä. Ja sitten pysäytetään tämäkin liike. Näin. Ja sieltä. Lähdetäänpä sitten steppailemaan jalkoja taas vuorotellen tehdään. Nostetaan kohta taas meidän selkää ylöspäin ja jalkaan, niin vähän voimakkaampi liike. Kokeillaanpa semmoista liikettä sitten. Pieniä pingviiniä tai mitä lintuja me oltaisiin. Ehkä nostetaan toinen jalka ylös. Ja kohotetaan samalla meidän alaselkää. Ja jalka koukkuu ja tämmöinen liike. Toinen jalka taas koukkuun ja selkä siellä nutkena. Ja nostetaanpa ylös. Nyt voi nostaa vähän ylen. Ja polvi koukkuu ulos hengityksellä ja alas. Ja tätä. Mä saan rannikat hyvää jumppaa. Ylös. Ja alas. Vielä. Ja alas. Ja vielä jaksaa. Ja alas. Ja vielä. Ja voi kokeilla mihin kohti se selkä nousee, eikö se sieltä sopivasti vai eikö, mutta jää näin. Ja vielä jos haluaa tehdä kerran kaksi, niin hyvä on. Mutta jos ei, niin sitten tämäkin liike sitten, että laskeuduttaa alas selkä, alas oikein tunteet, vau, wow, olipa se tehokasta ja huokasta ulos. Ja hiirrotella jalkoja kanssa. Ja sieltä haukastaa niitä jalkoja, kun äsken ylhäällä, niin sitten taas otetaan jalat siihen sivuun, eli sivupuolta jalat, jalkapohjat toisiaan vasten ja kädet sieltä toisiaan vasten ja venytellään pitkäksi sisähengityksellä ja rentoon.
oikein maasuu ylhäällä. Siinä vielä jännitys. Ja rento. Ja sieltä jalat taas koukkoon. Ja kädet laskeutuu alas. Hyvä. Ja täältä voitaisiin lähteä sitten kanssa niin taas tää selkää rullailemaan. Rullailemaan kanssa, että selkä saa sieltä kanssa niin kuin mukavasti kyytiä. Ja sitten vatsaa tehdään vielä. Ja näin, mutta otetaanpa ne jalat tässä vaiheessa tuohon. Ja voi laittaa jalat vaikka ihan tälleen ristiinkin vaihtelun vuoksi. Ja jos kärsii sieltä nousta niin uimauksia ylös, nousen, jos ei, niin sitten sivukautta. Sivukautta sitten kuitenkin tähän yläasentoon. Ja tasoittaa sitten hengitystä hetken. Tehdäänpä se rullaus. Rullaus, koska rullaus on aika hauskaa. Hauskaa, niin voi ottaa sieltä nilkoistakin tai laittaa nilkat pakettiin, mutta jalat on lähellä, on helpompi tehdä, kun jalat on lähellä rintakehää. Ja sieltä kallistua lähtee keikuttelemaan. Ulos ja sisään ja ulos. Ja on teet vaikka olisi niin kuin keinussa. Keinussa ja kesätuuli. Kesätuuli siellä tulee nenään ja vaikka pyykit kuivuu narulla ja aurinko paistaa. Ja ihan hurvittelee vauhdin hurmassa niin sanotusti. Ai mä otan nyt itse sivulle, mutta eipä se nyt haittaa. Ja sitten vielä muutaman kerran ja sitten lopettaa tämänkin liikkeen. Ja tulla sinne takaisin. Istumaan ja huokasta. Ja pysää tuntea sen hengityksen. Ja kehossa oleva ihana kielmöin. Et me huomataan, että meillä on paljon, että meillä on liikettä ja sitten meillä on pysähtyneisyyden tila. Mutta silloinkin tapahtuu niin paljon. Hyvä. Ja sitten oikeastaanpas nämä meidän jalat sieltä kanssa. Ja kumalutaan sitten vielä eteen. Ja hitaasti ylös. Ja lähdetään kävelemään meidän kannikoille. Etkä saa koko alat osaa sieltä hyvää tuntumaa ja liikettä. Eli kävellään meidän takapuolilla. Eteen ja taaksepäin. Ja kokeillaan, miten se tuntuu. En tiedä, oletteko ennen kävellyt, mutta nyt ainakin kävellään. Niin, siis näin. Tämä on hyvä liike. Kokeilkaa, tämä on hullun näköistä, mutta sillä nyt ei ole mitään väliä. Näin. Ja sitten takaisinpäin. Hyvä. Ja sitten taas eteenpäin. Joka päivä ihminen kuitenkin istuu niin paljon, niin pakaraparat siellä ihan niin kuin pökkelänä, niin saa nekin omaan huomioonsa. Ja ylävartalo voi laittaa kanssa niin kuin kiertoon lisää siihen ylävartaloon ja lähtee niin kuin vielä niin kuin, että minnekään sitä sinut lähetään. Ja sitten voi notkistaa polvia, ottaa polviakin siihen vielä niin kuin kevyemmin mukaan, mutta jännitys on täällä takapuolissa, mikä on liikkeellä nyt. Hyvä. Ja tässä tuli muuten lämmin, eikö tullut? Ihanaa. Ja sitten lopetetaan tämäkin liike. Hyvä. Ja sitten
ravistellaan meidän jalkoja ja kumarretaan eteen ja huilahdetaan hetki. Ja sieltä hitaasti ylös. Ja tunnetaan se ihana kehon lämpö. Hyvä. Sitten laitetaan jalat taas niin kuin sopivalla tavalla. Laitatte ne jalat siihen ja tehdään vielä tämmöisiä pöllön kääntöjä sitten puolelta toiselle, koska meidän pitää nähdä puolelle ja toiselle. Meillä on sitä varten nikamat olemassa. Lähdetään kääntämään meidän päätä hitaasti sitten oikealle ja vasemmalle. Ja ulos, siis vaatetaan sisään. Ja ulos. Sisään ja ulos. Ja vielä. Sisään ja ulos. Ja sitten katsotaan ylös ja alas. Tai oikeastaan niin kun nostetaanpas leukaa nyt ekana. Ylös ja alas. Ja leuka voi tulla rintakehään, mutta sitten nostetaan taas kaulaa ylös ja katse seuraa ylös. Ja ulos hengityksellä katse seuraa alas ja leuka alas. Sisään hengityksellä ylös. Ja ulos. Ja keskellä. Hyvä. Ja sitten vielä pyöritellään päätä oikealta alas, vasemmalta ylös. Ja tehdään tämmöistä niinku uuta. Niinku pöllä siellä. Ja voitte kuulostaa semmoinen rapinaa, niin kuin olisi hiekan jyviä siellä. Nikamien välissä. Ja sitten vapautetaan tämänkin liikkeen. Ja jos on tarvista ja uskallusta tai ja halua, niin kaikille se ei sovi, mutta kokeilkaa pyörittää, jos teille on hyvä. Niin muutaman kerran ympäri. Ja sitten kun otteen taas keskellä, niin vaihtakaa suuntaan. Hyvä. Ja siitä sitten keskellä ja ryhti sitten hyvään. Hienoa. Ja sitten avataan vielä meidän rintakehä tässä kolla, niin avataan kädet tänne taakse, laitetaan kupiksi tänne taakse ja aukaistaan meidän rintakehään. Tunnette sen oman kohan siellä, mikä on hyvä teille. Ja lapalut on lähellä toisiaan. Siinä pieni jännitys. Ja vapaaksi. Taas jännitetään. Ja vapaa. Sitten jos joku haluaa kokeilla vielä semmoista, että kädet siellä takana ristiin voi olla vaikea, mutta ei se tarkoita sitä, että tarvii mennä, mutta kokeilette. Voi kokeilla, että nostetaan kädet ylös ekana, että saadaan taas pituutta ja sitten ulos hengityksellä. Ja sitten laittaa sen oikean käden ylös ja vasemman sinne ja kokeilla, että miltä tämmöinen venytys tuntuu. Ja vapauttaa liikkeen. Kädet taas ylös ja alas. Sieltä ylös
Ja toinen puoli. Ja toinen puoli voi ollakin sille, että toinen puoli ei välttämättä mene lähimainkaan sinne, minne ajatus oli tai oikea puoli, mutta hyväksytte senkin. Ei siinä sen ihmeempiä, mutta voi kokeilla. Ja vapautatte. Hyvä kokeilu. Hyvä kokeilu, että keho voi kokeilla erilaisia juttuja. Sitten ei pian ole äkäni itselle, jos se nyt ei mene tai jotain muuta vastaavaa. Että pääasia, että kokeile ja kuuntelee itseäsi ja tekee niissä puitteissa, mikä on mahdollista. Ja sitten ravistelette taas jalkoja ja ei puhu. Ja sitten laitatte takaisin ne jalat ja istuin. Joku sanoi, että istuin tyyn, aika kiva nimi. Ja sieltä sitten taas pyöritellään sitä meidän kehoa. Että otetaan meidän hyvät kehon energiat tästä niin rullaten liikkeelle tähän. Jos siellä on jotain niitä uusia siellä, niin ei tiedä, mutta muutenhan me ollaan tätä tehty teidän kanssa. Eli kierretään itsemme kuin korkki, ruuvi ylös ja sitten taas niin alas. Nyt kun olette alhaalle, taas ylös. Semmoista kundaliini-joukassa on hirveän paljon tämmöisiä pyörimisiä. Ja se on niin kuin, sanotaan, että se on niin kuin käärme, joka nousee sieltä ylös. Ja aamu on aina otollista aikaa tehdä tämmöisiä. Ja sieltä taas alas. Ja vielä ylös. Ja vielä alas. Hyvä, ja pysäyttää siihen keskikohdalle. Jää siihen sydämen kohdalle ja rinnan kohdalle. Lähdetään tekemään siinä sitten liikettä. Voi tuntea sen, että hetkinen, rintakehä voi olla tosi jäykkä. Näillä itämaisilla tanssilla se rintakehä lähtee kyllä liikkeelle, mutta se ei välttämättä lähde ihan heti. Ja sitten voitte kokeilla sitä vasemmalta oikealle ja sitten taas oikealta vasemmalle. Et sitä on hyvä aina välillä kokeilla erilaisia pieniä liikkeitä, mitä jää sitten isompia näitä. Et vaikka niitä ei ole tehnytkään, niin joku päivä huomaa, että hei, tämähän kulkee paremmin. Hyvä. Ja sitten pysäyttää senkin liikkeelle. Pyöritellään vielä olkapäitä. Avataan käsi. Ollaan niin pienet liimut. Otetaan semmoista ilmaenergiaa ja ilmaelementtejä ja keveyttä ja sitten työnnetään meidän ranteita kohta ja käsivartta oli vähän pitemmän, että saadaan sinne kanssa hyvät jutut. Ja sitten avataan tämä paketti ja tehdään vielä tämmöinen pitkä venytys. Näitä voi kääntää käsivartta ylös. Ja alas. Ja vielä kerran. Ja ja jättää tämäkin liike. Ja ihan tuntuu varmasti nyt sormissa kanssa lämpö ja varpaissa. Ja tässä me ollaan mukavasti oltu tässä paketissa ja keinutaan taas otatte polvista kiinni ja muutaman kerran keinutte huppelit heijää sieltä. Ja sitten arvaatte varmaan mikä onkin seuraava juttu. Vielä muutaman kerran keikutte siinä ja sitten ihanasti laskeudutte tähän ihanaan hetkeen, teidän rentoutumishetkeen. Ja huokasette ulos ja päästätte kaikki vapaaksi.
Jalka suora, toinen jalka suoraksi, käsivarsi suoraksi. Kaikki suoraksi, jos teillä on peitto, niin käydään ihmiset lepäämään sinne peiton alla ja sitten unohdatte kaikki äskeiset jutut. Ja annatte sen kehon painua sinne maata vasta. Suljette siihen. Ja tunnette ihanan autuuden ja rauhan ja hyvän olon ja hyvän mielen. Ja voi ihan laittaa niin kuin silmät kun on kiinni, niin ihan vaikka kokeilla, että samalla on kasvojumppa, niin hymyilee itselleen. Vaikka ei hymyilytä, niin hymyilee. Ja voi vielä huokasta, jos tuntuu. Huokasta huokasu helpottaa ja päästään vielä niitä höyryjä ulos. Ja ottaa vastaan tämän kaikki harjoitukset, mitä olette itsellenne tehneet. Tunnette sen harjoituksen siellä. Tunnette sen lämmön ja voin. Siis ihan kaiken semmoisen kehossa, mitä ette ehkä äsken vielä tuntele. Ja saatte vastaanottaa, varmasti osaatte antaa. Saatteko te vastaanottaa, niin siinä meillä monella on opettaja. Aivan yhtä tärkeä. Meillä on myös oikea puoli ja vasen. Ottava ja antava puoli. Ja otan kohta teille täältä taas päivän aamutuokion päätteeksi. Otan teille täältä intuitiokortin. Mitä se tänään pitää sisällään? Mulle tuli tämä viisauden kukat ja tämä on kyllä tullut ennenkin, ei maahan mitään, mutta tänään ei haittaa. Eli täällä sanotaan näin. Kuuntele nyt sisäistä viisauttasi. Todellinen viisaus on sisälläsi. Se on sydämen viisautta, jonka kuulet hiljentymällä. Viisaus syntyy elämällä ja kokemalla. Jokainen elämän kokemuksesi on kuin viisauden siemen, josta puhjenneet kukat loistavat kultaisina. Iloitse elämän oppikoulusta. Joka tapauksessa. Minä sanon joka tapauksessa ja katsotaan voimalause vielä tähän. Voimalause on. Kokemukset kasvattavat viisauttani. Kokemukset kasvattavat viisautta. Elämän oppikoulu. Sieltä sitten hitaasti nousette sieltä venytellen pikkusen ja kissamaisesti nousette sieltä omalta matolta istuma-asentoon ja haukattelette ja venyttelette siihen ihanasti. Huokasitte ulos, tulette istumaan, otetaan taas hyvää keskikohta, otetaan kädet ylös, sivukautta alas. Otetaan voimaa sieltä maasta, sydämen kohdalle nostetaan kämmenet ylöspäin. Kiitos teille kaikille ja kiittäkää itteenne myös, että ihana kun teitte joogaharjoitukset, tehtiin niitä yhdessä itselle ja yhdessä meidän kaikkien muiden kanssa. Kiitos paljon ja ihanaa päivää teille kaikille ja viikkoa ja
Sitten nähdään taas viikon kuluttua, eikö niin? Voikaa taas hyvin. Hei hei teille kaikille.